KVSP Pro 4-8 valmentaja Kim Takala, mikä tämän ottelun näihin numeroihin vei? No kyllä se oli maalipaikkojen käyttö ennen kaikkea. Kaveri oli huomattavasti tehokkaampi omissa paikoissa ja sitten tietysti toinen oli se, että vastustajan maalivahti pelasi kyllä siinä varsinkin toisessa erässä, niin todella kovia otteita näytti tuolla maalilla. Mutta ihan lukemien mukainen peli ei kenttätapahtumissa ollut. Jos pallokontrollia ajatellaan, niin meillä oli ihan hyvä pallohallinta, mutta sitten ne viimeinen silaus, jos kaveri tekee paikoista maalit ja me ei, niin tämä on kuitenkin maalintekopeli. Henna Tapani, mikä KV:n pelissä oli erityisen hyvää ja mitä taas olisit tehnyt paremmin? No hyvä oli mun mielestä se, että kyllä me pystyttiin pallolla kohtuullisen hyvin. Ja kyllä mä luulen, että pallohallinta meillä oli, vaikka en ole tilastoja vielä nähnytkään. Paremmin olisin ehkä tehnyt ainakin sen, että no totta kai olisi pitänyt viimeistellä paremmin. Sitten olisi pitänyt ehkä olla vähän kärsivällisempi ja vielä luottaa siihen, että ne paikat tulee sieltä, kun me vaan niin kuin pidetään sitä omaa pelipystyssä. No entä SP Pro? Iski ainakin tehokkaasti vastaan. No iski. Ne oli tosi tehokkaita niissä maalipaikoissa. Siis mun mielestä oli toisaalta aika tasainen peli siihen nähden, että lukemat kertoo vähän toista. Että kyllä me siellä hyvin tasaisesti painettiin, että haluaisin kyllä nähdä tilastoja. Että mä väittäisin melkein, että tilastojen mukaan meidän olisi joka päivä tänne voittaa. Että ei se nyt ehkä ihan kaikki toi maalit kuitenkaan nyt kerro. 1-2. Puolustus- ja maalivahtipeli. SP Prolle eli 2. Hyökkäys. SP Prolle menee sekin. Fysiikka. Risti. Ei me siinä tänään kyllä jääty, että ollaan saatu kaveria siinä kiinni. Henkien taisto. Ehkä se aavistuksen meni pro puolelle tänään. Kaksinkamppailut. Ristiä siinäkin. Siinä ei ollut merkittävää eroa mun mielestä suuntaan eikä toiseen. Viimeistely. No ehdottomasti 2, eli prolle meni. Pallonhallinta. 1. Yritteliäisyys. Risti. Kyllä siellä molemmat löi kaikki likoon, mitä löytyi. Oliko mitään yllättävää? Ei tule kyllä oikein mitään yllättävää mieleen. Ehkä siellä oli aika hyviä yksilösuorituksia mun mielestä ja siis pro oli todella tehokas. Et kyllä mua toisaalta vähän yllätti, että kun se maalipaikan sai, niin ei siellä kovin montaa hukattu. No sitten näitä tähtiä molemmista joukkueista. Kultaa annetaan. Tiltu Siltanen SP Pro. Hopeaa. Ehkä Veera Kauppi kuitenkin oli tänään todella hyvä. Ja pronssia. Hietamäen Mirja taisi olla se, joka osui niistä paikoista. No mitä sinä, Henna, sanot tästä? Kysyinkin tuossa jo edellisessä haastattelussa Jussi Kaupilta. Mikä näissä sisaruspareissa on? Niitä nähtiin tänään peräti 4 kappaletta. Joo, on sitä aika huikea katsella, että kun ne on ikänsä pelannut keskenään, niin kyllä varmaan tietää ihan jokaisen liikkeen, mitä kaveri tekee. Ja sitten mitä näistä meidän sisaruksista, niin ne uskaltaa myös antaa palautetta toisille, mitä välttämättä kaikki muut ei uskalla, että kai sekin sitten kehittää. Kerro lisää, jäikö jotakin kuulematta, mitä vaihtopenkillä? No joo, et kerro kuitenkaan. Seuraava peli on ensi lauantaina O2 Jyväskylää vastaan täällä kotihallissa 15.30. Sieltä tulee aika varmasti nälkäinen joukkue ja aika semmoinen sähäkkä. En osaa oikein pelitavasta sanoa, mutta kyllä me saadaan niidenkin kanssa töitä tehdä, että sieltä pisteet tulee, mutta voitettavissa totta kai. Taitavia nuoria lupauksia löytyy sieltäkin puolelta ja on esittänyt mun mielestä positiivisia otteita nyt tässä alkusyksyn aikana, että kyllä meidän pitää ihan vähintäänkin se 100% taas tuoda tuohon, että ei sieltä mitään ilman saa ensi viikon loppunakaan.